Joo. Täällä tuli tämmöiseen yhden miehen aatopesulla, että katsotaan, että mitä sille Volvolle voisi tehdä, että siellä on vähän nuormuja muolipinnissä ja tuomusta, niin miten sitä voisi niinku eheyttää ja näin poispäin. Tuossa vähän pesee tuota, niin näkyy sitten, että maalipinnan kunnolla, että nuormua jossain ja tämmöistä. Mullahan Aato on tuota aika likaisessa helposti mennyt, että kun minä ajelen noita mehtäteitä ja noita aika paljon kuin kalassa käypi, niin katsoisiko sitä sitten sitä Aato pinnasta semmonen, että se olisi helppo pitää sitten puhtana itsekin ja näin poispäin. Mutta tämmönen firma löytyy Kiuruvelta kuin Humalo ja Service. Facebookistakin löytyy tuo tosiaan pikkuinen yhden miehen firma ja tekee kaikki myllytykset, ihan kaikki systeemit, pesuhommat Aatolle itsekseen ja tuota, tämmösiä mukava käyttää, tämmösiä palveluita. Parempi aina kuin viet semmoseen harjapessuun. Semmoisia on tullut käytettyä kyllä Aatoja jonkun verran. Mersua tuli sillä tosin käsiin pestyä, mutta aina olisi tämmöinen parempi kuin käsiin tehdä, niin ei kärsi silloin se muolipinta niin paljon. Joo. Meikä lähti nyt tältä Humaloja servisestä ja siinä tosiaan niin aika paljon nuormua oli tuossa Volvon muolipinnassa, että nyt se vasta paljastui, kun sen kunnolla pesi, että nuormuja, niin eli siihen sitten ruvetaan tehdään toimenpiteet tuossa jossain vaiheessa, niin myllytys ja katsotaan, että mitä ihmettä sitten suopi mies aikaa, että monihan saattaa ruveta reveltämään muallin kanssa ja itse jolla spreillä vetelemään tuommoisia, niin siihen kulma lääkkeet sitten on, että miten niitä saadaan pois, että kuvataan sitten se kokonaisuudessaan se alakutilanne ja sitten lopputulos. Niin katsotaan, että miten semmoisilla ammattilainen tekee, niin miten saadaan niin muolipintaan muutoksia ihan tuommoisilla käsikonsteen niin sanotusti. Että onhan siinä kone, myllytyskone ja tuommoinen, mutta muuten, että ei tarvii muolia ja tämmösiä käyttää eikä mitään semmosia. Niin kato tätä, mitä tapahtuu. Mutta tosiaan, niin tuommoinen yhden miehen pikku firma niin on kyseessä. Ja Kiuru vielä tosiaan. Mutta nyt me lähdetään sitten, niin meitä lähtee tässä jatkamaan muihin hommiin. Näin. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.